kuulalla. Miehillä 7 kiloa 260 grammaa ja naisilla tasan 4 kiloa. Juha Tiainen heitti olympiakultaa Los Angelesissa 84. Maailmanennätys lajin legendalla Jyri Sedihillä 86-74. OP Karjalaisen Suomen ennätys 83-30. Naisten olympiaohjelmaan moukari tuli vuonna 2000 Sydneyn kisoihin. Suomen ennätys Mia Strömmerin 69-63. Edessä on tulikoe. Viime viikolla Niklas Hagman nousi pituushypyssä tasapisteisiin Hannu Mannisen kanssa. Tanskanen seuraa 3 pisteen päässä. 3 lajin jälkeen naisten kilpailua dominoi Virpi Kuitunen, 3 lajia, 3 voittoa. Seuraava lajimme on teknisesti erittäin haastava, mutta vaatii myös raakaa voimaa. Miesten moukarin paino 7 kiloa 260 grammaa ja naisilla välineen paino 4 kiloa. Opettajana toimii mies, joka on heittänyt lekaa yli 83 metriä. Olli-Pekka Karjalainen nyt ensimmäistä kertaa sitten rinkiin. Eli mä oon Karjalaisen Olli-Pekka, 25 vuotta vanha. Ja laji on moukariheitto. Ja se ensimmäinen kaari tärähtää välittömästi päälle karsintarajana näin. Se oli aika pitkään selvä, että se oli yleisurheilu ja heittolajit. Se mun valinta. Ja sit se moukari lensi vaan. Lens vaan pisimmälle, niin siitä tuli sit se laji. Se on aika sekalainen ja sakki kyllä, että piti ihan niinku perusteita lähteä miettimään, että ja pikkasen soitella valmentajalle, että mitä mä niillä nyt oikein kerron. Mut kyllä se siitä sitten aika nopeeta avautui. Siinä on ne muutamat perusasiat. Naiset, ne ei välttämättä ole niin voimakkaita kuin miehet, ne ei pysty viemään sitä välinettä niin hyvin kuin niin hyvin voimaa sitten, että kyllä mä luulen, että naisten pitää hanskata tämä tekniikka paremmin, että ne pystyy siinä heittämään mihinkään. Että koordinaatiokyky, mutta eiköhän siitä porukasta löydy, että siinä on kuitenkin arabikkaa ja ennen muuta. Mä en yhtään tiedä, että miten se niinku etenee yleensä, kun opetetaan niinku ekaa kertaa ihmisille, mutta kyllä mä haluaisin ainakin niinku silleen pyörähtää vähintään kerran. Se olisi niinku tavoite. Että ei heitetä silleen vaan tästä. Ei, no siis lähinnä vaan se, että saako sen edes ulos sieltä oikeasta kohdasta sieltä lentämään sieltä verkkoja läpi. Se voi olla vähän vaikeampi homma. Se näyttää helpolta, kun ammattilaiset se tekee. Ja yleensä asia on niin, että jos joku näyttää helpolta, niin sitä on tehty aika paljon. Eli niin sekin puoltaa sitä, että ei ole hirveästi odotuksia, mutta tosi kiva lähteä kokeilemaan just sen takia, että en ole ikinä päässyt siihen. Ei mulla oikeastaan hirveästi odotuksia, että kunhan sais parit pyörähdykset tehtyä ja lennätettyä sen moukari eteenpäin, niin siihen pitää olla tyytyväinen. Naistiimimme oli aika varovainen odotuksissaan. Pyöriikö Susanna Pöykiö moukariringissä yhtä hallitusti kuin piruetissa ja viekö aerobikkaa ja moukaria vai päinvastoin? On aika aloittaa harjoittelu. Moukariheitto. Yksi maailman vaikeimmista urheilulajeista. Tervetuloa. Kiitos. Mä opetan teille ensiksi ihan perusasiat. Miten pidetään kiinni, missä seisotaan, kun heitetään. Ja sitten katsotaan, mihin te pystytte. Maailman huipulla naiset heittää 75 metriä. Pyrkikää samaan. Ei vaan tietysti aika ketterä. Varmasti kehässä joutuu tekemään paljon semmoisia liikkeitä, mistä on hyötyä. Eräs tekee jäällä pyörimisliikkeitä ja tiiä tietenkin myös, niin on sillä tavalla varmaan teknisesti taitavia. Mä oon sit vahva. Ensiksi ote. Laitte vasemman käden tohon alle. Ihan sillä lailla, se tulee tohon nivelien kohdalle about. Et se on tollanen koukku tossa noin. Ja sit toinen käsi tohon päälle. Tässä on se, miten moukarista pidetään kiinni.
Pitäis se pikkusormi olla tuolla eri puolella? No se voi pitää, musta se tuntuu vaan mukavemmalta. Sulla on niin iso käsi. Muistakaa vasen käsi alla, sen takia, että heitto lähtee tonne, vasen käsi irtoaa viimeksi. Mitä tapahtuu, jos kädet ei irtoakaan, sit kun heittää? Käy huonosti. Kyllä ne irtoaa, trust me. No siis, terveenä tullaan pois sieltä, niin se on hyvä juttu. Mä en tiedä, onko kukaan meistä heitellyt aiemmin edes, niin Sitten se oli yllättävän paino, vaikka se oli niin pieni, se moukari. En mä tiedä, mua rupesi ainakin pelottaa aika paljon. Lähette rennosti pyörittämään sillä tavalla, että kyynärpäät on ihan tikku suorana tuossa edessä. Kädet on aivan suorana tuossa edessä. Moukari kiertää mahdollisimman laajan kaaren. Mitä mukaan lähtee? Moukari vie mut ainakin. Kattokaa hei Susannaa. Loistavaa toimintaa. Hei, pitääkö se olla niinku mahdollisimman lähellä maata tuossa eessä? Se tulee sillä tavalla, että alin piste on tuossa edessä. Kaikki vaikuttaa oikein niinku varteen otettavilta kilpailijoilta. Että Eeva näin niinku aluksi ajateltuna tuntuu ehkä sellaiselta, jolla voisi olla aika paljon semmoista raakaa voimaa. Mullakin pyörin polvet eikä pallo. Tehdään alkupyöritykset, 2 kappaletta ja sen jälkeen heitto suoraan tonne. Tää pitää oppia ensiksi ja sen jälkeen pystyy vasta alkaa pyörimään niitä hassuja ympyröitä sinne. Eli ensimmäinen alkupyöritys, toinen alkupyöritys ja noin. Missä et tietää mihin suuntaan se lentää? Ja nyt heitto! Noin! Yes. Oho, meni. Mahtavaa. Ihanaa. Nyt meni jo tavoitteet uusiksi. 10 metriä ylitty selvästi ensimmäiselle, tai ainakin toiselle heitolle. Se oli tosi kivaa, siis ihan mielettömän kivaa. Lisää vaan. Hienoa. Lantio on suhteellisen jämäkästi tässä. Eli tällaista niin sanottua vatkausta ei tässä tapahtua. Ensinnäkin se näyttää hullulta. Rennosti, mut kovaa. Näin. Meillä olisi lähteä itse mukaan. Kyllä se on ilo toimia huippu-urheilijoiden kanssa, kun tää menee niinku jakeluun kerrasta tää touhu. Mä tosiaan hyppään niinku omassa lajissa oikealle päin ja sitten tässä teen niinku pyörähykset vasemmalle. En tiedä, pitäisikö mennä toiseen suuntaan, mutta kyllä maalla tuntuu niinku toi suunta luontevammalta. Ihan mieletön! Mä luulen, että te olette kaikki valmiita opettelemaan yhden pyörähdyksen heito. Moukarin heitossa vaikeinta on varmasti se kaikki asioiden yhdistäminen, että saa tavallaan siihen heittoon sen voimaan, mitä siitä vauhdista voi saada. 1 alkupyöritys, 2 alkupyöritystä, pyörähdys ja heitto. Nyt muista, että niitä ei tarvi niitä käsiä alkaa nostelemaan siinä vaiheessa, vaan että annat mennä ne ihan, niinku, ihan rennosti tuonne ympäri. Siinä edestä. Sä teit sinänsä niinku ovelan peliliikkeen tossa, että sä päätit ottaa väliin vielä yhden alkupyörityksen. Wow! Kyllä. Vähän hassu. Mä niinku Tiiaa pitäisin niinku tän kisan ennakkosuosikkina ihan selkeästi. Et kyllä se, niinku se oppimiskyky ja se niinku rytmitaju, niin se oli ihan uskomaton tossa. Et se oli, sanoi itse mulle, että eiköhän nyt saa jo 2 pyörähdyksellä kokeilla. Ei saakeli! Mut ei mennyt yhtään se pidemmälle! Ei siitä ollut mitään hyötyä. No se on ihan toissijainen asia, kun heitto kulkee. Tyylipisteet. Ne on yleisurheilussa todella merkittäviä. Tosiaan niin juniorit hinkkaa 2 vuotta yhdellä pyörähdyksellä oppimatta sitäkään. Et todella hyviä teknisesti heittoja ja ominaisuuksiakin riittää. Niin kyllä mä siitä lähden, että kyllä nyt paineet on Tiialla. Ehkä vähän
aikaisemmin sain sen ensimmäisen viivan yli heitettyä kuin muut, mutta kyllä ne nyt on jo kaikki heittänyt sinne viivalle. Että aika tasaspäkisiä ollaan edelleen. Me Eevan kanssa taistellaan ja Susannakin kyllä huolestuttava hyvin löysi noin pyöräykset, että ollaan aika tasaisia itse asiassa. Tiia Veikka ykköseksi. Naiset selvästi ammensivat kaiken OP:n opesta. Ovatko miehet yhtään oppivaisia vai luottavatko pelkästään raakaan voimaan? Nyt pistetään äijät OP:n oppiin. Se näyttää aika helpolta loppujen lopuksi. Pyöritään vaan ja pallo tekee kaiken homman ja sitten se lentää itsestään. Että saa nähdä. Paukutellaan nyt henkseleet ja katsotaan, mihin se lentää. Tietysti vauhti pitäisi saada kiihtymään ja lentorata oikeaksi, niin eikä siinä muuta kuin päästään irti. Kyllähän me metrilukemia tuossa mietiskeltiin poikien kanssa. Kyllähän me nyt aika pitkälle heitetään, että semmoinen 40 metriä oli meillä semmoinen, että meneehän se sen verran, mutta katsotaan nyt. OP kuulemma sanoi, että hyvä, jos saadaan 2-5 lentää, niin kyllä se nyt pitää näyttää, että kyllä tämmöinen kiekkoilää se tuohon johonkin 30 nykäiseen. Mä uskon tietenkin, että mä opin sen nopeita ja on vahvoilla siinä, että moukkari pitäisi olla täysin mun laji. Se voi olla jo aika kovakin tulos, mutta jos 3-5 menee, niin on erittäin tyytyväinen. Semmoinen 40.